Morjesta. Tänään on vuorossa tubettajat.com videoblokkausviikon viimeinen vlogi. Ja tänään mä käyn läpi vähän näitä kysymyksiä, mitä jengi on mulle lähettänyt. Ja vastailen. Katsotaan, minkälaisia kysymyksiä löytyy ja minkälaisia vastauksia saadaan aikaiseksi. Kyllähän mä voisin alkaa tekemään näitä videoblogeja enemmänkin. Onhan tähän hauskaa hommaa. Jos tuntuu maistuva, hollailkaa, niin laitetaan tulee. Mä oon tehnyt musiikkia suurin piirtein, jos nyt ihan kaikki puuhastelut ja harrastelutkin lasketaan mukaan, suurin piirtein 10 vuotta. Tulevaisuuden suunnitelmiin kuuluu luonnollisesti musiikkihommien jatkaminen ja julkaisujen työntäminen ulos ja keikkojen tekeminen. Mä seuraan pelkästään Arttu Lindemania. Hyvää syntymäpäivää Artulle. Majuri artistinimi, se melkein tuli meikäläiselle myös ihan kutsumanimeksi, lempinimeksi. Tulee jostain tuolta nuoruusvuosien temmellyksistä, kun oli aika boss level ego ja aika ronski kaveri, niin sitten muodottiin kutsumaan ihan tollasella upseeritittelillä. Suosikkiartisteja mulla on kyllä niin perkeleen pimeästi, että en osaa kyllä sanoa nyt yksittäisiä, mutta jos nyt tosta lähdetään muutama valkkaan, niin ehkä ulkomaisista tällä hetkellä Taiga on kova sana. Ja kotimaisista mä sanoisin, että JVG, terkkuja vaan äijille. Lempivaate. Varmaan näillä saatanan kylmillä talvipakkasilla mä sanoisin, että pitkät kalsarit. Hauskimpia juhlamuistoja on kyllä ollut oikeastaan noin festarikeikat ja niihin liittyneet juhlat, ja kun DJ Kusmanin kanssa ollaan päästy kiertämään oikeastaan kaikki nämä Suomen isoimmat festarit ja yökerhot sun mut keikkavenuet ja käyty Ruotsin laivallakin, että näihin ympyröihin liittyneet juhlat on kyllä meikäläisen kirjoissa kyllä niitä meikäläiselle siisteimpiä juhlamuistoja. Tähän kysymykseen mä oikeastaan voisin vastata samalla tavalla kuin mitä mä vastaisin tohon mulle tulleeseen kysymykseen, mistä mä unelmoin. 10 vuoden päästä mä toivottavasti oon perheellinen mies, naimisissa, lapsia, oma kotitalo, aika peruskauraa. Myöskin ois tähtäimessä suunnitelmissa, että ois hedelmällinen työura ja kesken jääneet koulut luettu loppuun. Ja tää räppitouhu tosiaan katteltu sinne päätökseen niin kun ihan kunnialla ja ne hedelmät poimittu sitten siitä kovasta työstä. Ne, jotka meikäläisen tietää ja on meikäläisen näitä musatouhuja seurannut sieltä alusta asti, niin tietää kyllä senkin, että meikäläisen nämä biifikynttilät on jo vuosia sitten kyllä poltettu loppuun. Elikkä se osasto on kyllä tullut niin kuin katsottua ihan päätökseen jo vuosia sitten, että mulla ei ole kyllä enää biifiä kenenkään artistin kanssa, ja mun mielipide muutenkin tuollaisesta biifaamisesta on se, että ne on ihan täysin turhia hommia, siis ne on ihan niin kuin ihan persereikä touhua, että keskittykää nyt hyvät ihmiset siihen niin kuin laadukkaan musiikin tekemiseen ja sen oman uran rakentamiseen, että toi on niin kuin ihan siis aivan niin kuin nöysipoika touhua, siis toi tommonen biiffaaminen, että siis se on ihan lässytystä mun mielestä. Menkää kehään ottaa sitten matsia, jos oikeesti joku homma on, ja hoitakaa homma sitten päätökseen sillä, ja muuten sitten keskittykää niin jumalauta niihin omiin asioihin, että toi biiffaaminen on ihan turhaa touhua. Kokemuksen syvällä rintaäänellä. Ja siipiä. En mä tiedä. Ei mulla hajuakaan. En mä oikein osaa sanoa siihenkään mitään, että liian vaikea kysymys. En mä oikein osaa pisteyttää oikein tuollaista ulkomaan tuontia, että mä tykkään noista nuoremmista ja kotimaisemmista enemmän. En kumpaakaan, mutta Kristiina Komulainen saa tuottaa tanhua mun videolle ihan koska vaan.
ilmeisesti. Mä harrastan TFV-treeniä, eli Trading for Warriors. TFV Tampere on se sali, missä mä käyn nostaa rautaa ja mä kasvatan chilejä. Saas nähdä, tuleeko videoblogi aiheesta, kun mä nappasin ton naga, mikä helvetin moritsin naamariin. On mulla sisaruksia, siskoja, kaksi veljeä. Ne on vähän sen mua vanhempia, että mä oon tämmönen iltatähti, mutta kuitenkin rakkaita perheenjäseniä. Itse asiassa en oo asunut koko ikäni Tampereella, vaikka vois hyvinkin luulla. Mä oon syntynyt Porvoossa, eli tässä kaupungissa, mistä tuntuu muitakin suomalaisia rap-artisteja tuleva. Terveisiä vaan jokaiselle. Sitten Porvoon jälkeen mä oon asunut Nokialla. En muista kuinka kauan, siellä ei kauan oltu. Joskus 86, 87 on tullut Tampereelle ja siitä lähtien on sitten pitänyt Tamperetta mun kotikaupunkina ja saas nähdä, lähdenkö täältä minnekään. Ei ikinä tiedä. Siinä sitten löytyy vähän vastauksia teidän lähettämiin kysymyksiin. Ei muuta kuin vaan hyvää jatkoa. Käykää tsekkaa meikäläisen EP:t, Kungaan EP ja Overturn Season 1. Löytyy Spotifysta ja joka paikasta. Keikkamyynti @majorimusic.fi, sinne viestiä, niin mä tuun sun kylään ja pitäjään rohkaan DJ Kuusmanin kanssa. Hollailkaa, pistelkää kysymyksiä, haippailkaa, tykkälkää, jakakaa meikäläisen videoblogeja, musiikkivideoita ja tosiaan bängätkää meikäläisen musiikkia. Kiitoksia kysymyksistä ja nähdään!